Every day I see comments from people, negative comments. People are commenting on other people's stuff, like you shouldn't do that, you shouldn't do that in that way, you should live by this way. If they if they see someone who's bigger than them, that person must use steroids. If they see someone with lots of energy, passionate person, that person must use cocaine. <laughs> that. <laughs> yeah. Tosiaan mullakin, kyllä, jos mulla on kovat energiatasot, niin se johtuu vaan siitä, että mä oon vetänyt amfetamiini, ja itse asiassa voi olla ihan selitys. Mutta... tästä tämän tässä kommentoisi. Mutta siis joo, siis itse steroidit oikeasti on asia, että jos on tosi iso tyyppi. mikrofonin featuring oleksi. Kyllä. Tässä on tosiaan jake tosi hyvät energiatasot. Yritysrekisteri kertoo meille, että yrityksen käynti on julkujärjiväläisessä omakotitolossa. Hmm. Mielenkiintoista. Mutta jos tiesessä mitä tulee noihin kehoihin, niin ne on tosiaan aika epärealistisia monellakin tasolla. Se ei välttämättä ole steroidikäyttöä, mutta sitä kyllä aika usein on. Et, et meillä on just eroidi kaiken muun Hollywood-meiningit valheellista juttuja takia tullut tosi epärealistiset kuvat siitä, että kuinka nopeasti vaikka treenaamisella saa tulosta ja niin edespäin. Plus sitten se, että kun monesti nämä näyttelijät, niin niillä on personal trainerit ja ne, ne niinku saa, niillä on ole minkäänlaisia rahallisia ongelmia ja ne vaan keskittyä päivästä toiseen pelkkään siihen treenaamiseen. Ja niillä on mitään stressiäkään niiden hyvästä ekonomisesta tilanteesta johtua ja sitten on se personal trainer, niin bla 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 niin ei semmoista voi verrata ihan normaali yksilön treenaamiseen. Mut sitten siellä on monesti on myös steroideja löytyy ja kaikkea tällaista. Et tota, just se, kun näyttelijä välttämättä jaksakkaan treenaa niin kovasti. Ja sitten on geneettisiä etumatkoja joillakin ihmisillä joillakin kier- kertyy vain huonommin lihaksia. Mä en ole ihan varma, kuinka ottaa tämä ottakaa tämä skeptisesti, mutta mä oon kuullut, että niinku esimerkiksi niinku, tämä ranteen leveys määrittää esimerkiksi yhdellä tasolla, että kuinka paljon niinku, voi odottaa kasvattamassa lihasta. Ja sitten se, että just jossain elokuvissa niin on moni kikkakakkosia, mitä tiedetään, että miten tota, lihakset saadaan näyttämään isommilta ää, niin valaistukseen kaiken munkin suhteen, mutta sitten myös sekin, että esimerkiksi ää, pystyy tekemään semmoista, mä en tiedä miksi voi olla jo tota täällä pimentymään, niin mä en muista enää tarkemmin, mikä se tekniikka on, mutta se on käytännössä jotenkin sillä, että juodaan vettä tosi paljon ja sitten ollaan juomatta vettä tai jotenkin mä toisinpäin tai muuta, mutta ihan sama. Niin tota se, että sun kehossa niin no siis nesteet vaan vähenee tosi paljon just tämän takia, tämän tietyn tekniikan takia. Niin sitten kun sulla on paljon vähemmän nestettä, niin tietenkin sun lihakset näkyy paremmin ja ne näkyy todella hyvin silloin, mutta se ei vastaa sitä, mitä se näyttää normaali päivässä, koska yleensä juot vettä ja kaikkea muuta ja se, että kuihduta kuivuta ittees niin sanotusti. Niin näistä on tullut tosi ää, epärealistiset standardit monella. Ja se myös johtaa sitten semmoiseen stressaantumiseen niille, jotka yrittää tavoitteellisesti treenata isompia lihaksia, koska niiden odotusarvot on ihan todella epärealistiset ja se johtaa sitten niinku mahdollisesti syömishäiriöihin ja muihin asioihin. Että tota joo, olkaa tosi skeptisiä näistä asioista. Ja itse asiassa täytyy vielä valo, valaistuksesta sanoa se, että just jossain kuvissa, niin valaistuksella on tosi iso rooli siinä. Sä voit oikeasti saada lihakset näyttää kaksi kertaa isommille. Ja sitten toki myös perspektiivissä. Että tietysti perspektiivissä lihakset näyttää tosi paljon pienemmät kuin jossain toisessa. Ja sitten just jossain semmoisessa, että joku tekee sitä, että ne on niin vaikka näin. Ja sitten ne. No siis se, jotkut tietyt poseeraukset on sellaisia, että toki ne näyttää just isommilta, just sen takia, koska ne on tehty anna vaikka näin, ja sit just iso... laittaa sen tota vasten, niin sen työntää sitä hauista sieltä vähän ulospäin, ja se näyttää sitten tietenkin isommalta siinä poseerauksessa. Mut joo, tämmönen nope kurssi, että miten näytät lihakset näyttämään iso. Itse asiassa öljy, öljy on myös toki toinen juttu, mitä sitten käytetään tai muut nesteet mahdollisesti, mitä nyt elokuva sattuu nyt sit olemaan se tilanne, missä henkilö on. That's bullshit. People are telling these excuses just to make them feel better because they don't want to waste the truth. And the truth is that these people yeah, that cool you are talking shit about These people are fucking grinding up, working like a motherfuckers. They ain't bitching about what others do. They don't have time for that. They are too busy to do their own thing. They don't have time to comment about what others do. And the second thing is, they don't fucking care what others do. And you shouldn't either. It doesn't matter what someone else does, your uses. It doesn't impact you. They don't care, jonka takia se on laittanut kommentit pois ja laittanut sillä <tosilta> kerran ratian pois. <tosilta> hyvä tarju Mua ei hyvä tarjo heittää siellä. Mä kiinnosta mitä vihaat ja se sen takia, että voi tykätä näistä videoista ja ottaa kommentteja. Ei, -e -e -e. se siis sinällä ole väärässä, että jos jollakin on niin hyvä itsetunto, niin se ei tosiaan välitä. Mut. Niin. Sä voit tietää, mitä hyvä itsetunto ehkä paperilla on, mutta se ei tarkoita, että sulla välttämättä on hyvä itsetunto. Ja se johtuu siitä, että hyvän itsetunnon saaminen vaatii just niitä sisäisiä niiden korjaamista. Että jos sulla on mahdollisesti semmoinen, että sä et ole ikinä tyytyväinen itseäsi, niin yllättäen. Sulla ei välttämättä ole hyvä itsetunto ja se joudut tosi vahvasti muodostaa semmoista väkinäistä itsetuntoa. Jos sä pystyt olemaan tyytyväinen siihen, mitä sä oikeasti oot, Sulla on hyvä itsetuntoa. Vau, mahtavaa. Ja kun tilanne on siis se, että sä oot, sä oot aina huonompi kuin joku toinen. Et vertailu on yksi asia, mitä monet tekevät. Ja siis... Välttämättä on väärin vertailla ihmisiä, mutta... Se, se, on semmonen, joka rakentaa sitä tosi huonoa itse tuntua, kun vertailee että äh, no mulla on vaan tämmöiset lihakset, näin, tuolla on lihakset. totta kai, aina, jollakin on enemmän aikaa, paremmat geenit, enemmän resursseja ja muuta. Hankke ja on, en tiedä, taitava vielä hallinnassa hankkia paremmat lihakset, tai parempi tekniikka, ja niin edespäin. Aina näitä ihmisiä löytyy. Silloin kun paras, niin aina joku on, joka on kohta sua parempi tyyliin. Vidassessa valitaan vihaista et että mitä muuta, että kyllä. Et, tai toki jos joku Floyd Mayweather nyrkkeilijä, joka ei ole koskaan hävinnyt, niin... <laughs> Okei, voit sanoa, että sä oot ehkä paras nyrkkeilijä sun tota, voimaluokassa, että joo, <laughs> hyväksyn sen, mutta harvemmin meistä on Floyd Mayweathereita. Et, et tota, sen takia mun mielestä vertailu ei ole toimiva asia, eikä mun mielestä sitä kannata tehdä. Toki kannattaa ehkä kehittyä muuta, mutta... Ja... ei, to your life in any possible way. If someone else does something in specific way, it doesn't mean that it's, that is the only way. There's no fucking perfect way. Every choice has its own positives and own negatives. And not doing anything is the riskiest thing you can do. If you see someone doing better than you, it should push you. To do better, because there is no reason why you couldn't achieve those same things. But somehow you end up talking shit and crying like a little baby who doesn't get what he wants. Get your shit together, you are not baby anymore. If you are, please stop watching this video and go to watch Pokemon. <laughs> <laughs> Okei, okay, mennään katsomaan Pokemonia. No niin mennä mennään katsomaan Pokemonia. Tätä varmaan samaa mieltä me tulisi mennä katsomaan Pokemonia. Okei, toki sitten on heitä copyright strike. Äh, kuulostaa hyvältä niin mun mielestä myös. Tota, tai enemmän kuin mä, oikeesti oikeasti itse asiassa... San, mun täytyy sanoa, että mä olen tota, ihmisen vointi, koska tämä kuulostaa just tosi itsevihapuhelta, mitä se nyt niin puhuu periaatteessa meillä. mä voisin hyvin kuvitella, että tämä sanoo näitä asioita itsellä. Ja se on mun mielestä tosi myös äh, huono asia, haitallinen asia, mahdollisesti vaarallinenkin asia. Et, se että tykkää itsestään, on ihan oikeasti hyvä piirre. Ja semmonen että puhuu vihasti itselleen, niin se ei ole ihan kauhean tervettä. Ja toki mä en nyt oikeasti, mutta puhutaan noin yleisellä tasolla, niin tota, se, yrittäkää välttää se, että vihaatte. Mä tiedän, että se on ole ja muuta, mutta siis jos te toistatte itsellenne, että te olette huonoja ja muuta, niin teidän aivot oppii, että te olette huonoja. Ja se, on, se on vähän niin kuin, mä oon puhunut aikaisemmin, että oppi, tai no, ei, ole, ei, ole mikään muun ajatus, se on ihan yleinen tietopsykologiasta, mutta siis ihmistä aivot oppii toiston kautta. Et, et, tyyliin, no, siinä on erilaisia tapoja tietenkin, mitä sitä voi tehostaa ja millä tavalla, bla, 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 mutta se on toisto on se käytännössä, mitä oppimisesta. Niin jos te toistat itsellä, että oot ja muuta, tai joku muu toistaa, tai kaikki, kaikki toistatte, että oot huono, niin se on oikeasti sun tapa opettaa sua aivoilla, että sä oot huono, niin tai muuten, että kaikki vihaa suota tai joku tämän tyyppinen asia. Niin, joo. Tästä on vähän liikaa toksisia viipoja Jalmafisteroideissa. <laughs> joo, ja kyllä, kyllä. ihan hyvä kontrasti Jalmafiin. Ja siis siinä mielessä Jalmafi on mun mielestä vaikuttaa oikeasti mukavalta ihmiseltä. Että et mulla ei tule mitenkään pahoja viipoja Jalmafista millään tavalla. Se oikeasti vaikuttaa mukavalta ihmiseltä. Mutta mut, mut sitten siinä on just se, että siellä on niinku ne ideologiset rakenteet, jotka puskee läpi tosi vahvasti jotka on mun mielestä haitallisia ja sen takia mä oon tehnyt vaikka tulee vähän paha fiilis oikeasti sillä mm. roustata jalmafia niin se just on se että mun mielestä kun se jakaa haitallista ideologista viestiä ja sama myös tässä mutta tota tästä täst tapauksessa niin mun mielestä on oikeasti vaan se että öö, tässä on jonkun, jonkunnäköistä tosi vahvaa neuroottisuutta ja itsepihaa, jotka sit ajaa tätä tyyppiä eteenpäin ja se on tosi ikävää, siis sillä ei tätä tyyppiä, vaikka se tota Uh, mahdollisesti, siis ainakin se puheiden perusteella varmaan ehkä, en mä tiedä, siis näistä on vähän vaikea sanoa, siis jotkut ihmiset on sellaisia, että ne puhuu, että ne tekee sitä, sitä ja ne välitä muista ihmistä muuta, mutta se ei välttämättä ole oikeasti se, mitä ne on sitten siviilissä, että ne ikään kuin justiinsa ekoilee siis siinä mielessä videolla ja muussa, mutta ei sitten oikeasti uh, ole semmoisia, niin mä voi sitten tietää. Nyt kun ollaan vähän lisää kaivaamaan tätä tyyppiä ja mainostamassa Amazon kurssia. Amazon kurssia, on jostain pari huntia halvempi osa Okei. Okay. <laughs> Meillä on tutkimaironallisesti paikalla täällä, joka kaivaa mun puolesta näitä asioita. <laughs> toki älä ala mitään doksailla tai muuta. Sillä ei jakaa, mutta kyllä mä tiedän, että semmoista te alat tekemään. Mutta sano vaan niin kuin näin yleisestikin, että jos mä näitä videoita jostain tyypeistä, niin miettikää mitä tietoiset kaivatteet, Se on kuitenkin eri asia, siis vaikka joku on julkista tietoa, niin kaivaa sitä, kuin sit se, että mä niin periaatteessa levitän sitä julkista tietoa sit niin kuin tämän videon kautta tai muuta. Et joku yrityksen sijainti nyt on ihan silleen ok, mutta niinku tosiaan alkoi alkaa laittaa tämän tyyppi kotiosoitteita tai jotain muuta tuonne chatin viesteihin, et niinku se ehkä on vanttia tietoa, tai muissakin videoissa tai tämän tyyppisissä. Et, et se on just eri asia. But really, why would you want to waste your only fucking life to caring what others do? Others that doesn't even belong to your life. You haven't properly even met them before and properly will ever met them because you just bitching about everything and you waste your time following what they do. The only ones who benefit from that is those people that you are trying to hurt. He or she only gets more visibility and if he is clever, he can easily easily turn that shit talk to money walk by sharing that that comment and answering your comment positively just know that you are only hurting yourself by trying to hurt others it's just hard to understand why, why anyone would waste their life by trying to hurt others More haters equals more success. If you are a hater, as long as you keep hating, there is no success for you. Maybe you are a successful hater, but that's like being competing, competing to be the fattest person in the earth. No one gives a fuck and you are just hurting yourself. Okei. Okay. <laughs> Shit talk to walk. kyllä. Se on ollut aikaisemminkin priva. Ai niin, tuli tuota, äh, mä äsken... Aleksi Instagram, ihan kuin se on minun tässä striimin aikana, eikä siis se oli aikaisemmin, mä yritin itsekin joskus, toi eilen vai pari päivää sitten, niin oli, kuka helvetti toi on, tää Rekorius on tota, tosiaan ää, Aleksi Virtanen, joka on Amazon-seller, joka tekee tämmöisiä motivaatiovideoita tänne ihontamille, <laughs> Amazon-seller tarkoittaa vaan siis sitä, että se on sellainen kuin Amazon-kurssin jossain jonkun parin suomalaisen tyypin pitämään, joka on tosi epäilyttävä kurssi. Ja, tota, ja tervetuloa Toiko Poukku seuraamaan korkeat energiatasoja. Kello tulee yhdeksän. Ehkä Aleksi laittaa Instan piiloon työpäivän päätteeksi. Se voi olla myös sekin. Good thing is that you can always change that. You can stop hating and start loving. Think ah, about, about it. If you will change your negative comments to positive ones, and every day you will give 100, 100 positive comments, I guarantee that someone will notice that. And when you keep doing that, eventually you are living in that way. You are leading with the giving hand. And I can tell you, giving hand attracts lots of good things. The more you give, the more you will get. But remember, If you give because you want something back, that ain't giving, that's taking, and taking is not giving. Isä tässä tota, no, on me. mä samaa mieltä, että mieluummin rakkautta kuin vihaa, mutta näissä videoissa, mitä me ollaan katsottu, niin näissä kyllä on ollut paljon vihaa, että tota... on puhuttu vain vaan semmoista peruspitsoista, joita ei kannata hakea, kannattaa hakea niitä korkealaatuisia pitsoja, niin se on toki vähän semmoista, että mm, take is it not giving. Mm -hmm. Näin se on. Remember that, but thank you for watching this video. Remember to like this if you liked it and subscribe to my channel so you get notified for my next video. See you and bye. Tässä oli jopa hyviä pointteja. En mä ollut mitenkään vastaan, mutta taas kerran puhutaan ympäripyörästä. Hei! vihaamisen sijasta rakastu. Silleen, okei, okay, joo, mä no, voin mennä tän taakse. Mut sitten myös se, kun se ei oikein ihan kauhean hyvin mun mielestä itse sitä rakastamisaspektia tästä elämänfilosofiasta ja näissä videoissa vaan on tosi aggressiivisia ja huutavia ja vihaisia videoita, että tota, um, e, ai, ai. Tai tällä, että why you act like a little pizza. Niin tota, en <laughs> mä tiedä.